Kaikista yhteistyösäästöpankeista saa nyt Suomi-yhtiöiden eläkevakuutuksia. Tervetuloa juttelemaan. Nyt se on tullut, leipä jollaista olet odottanut. Avovuuassa muhkeaksi paistettu, kunnon viipaleet. Vaasan täyshyvät. Tuotteiden hinnat pörssi romahtivat nyt pohjalukemiin. Hae omasi pois, mutta pidä kiirettä, sillä pörssiromahdusta kestää vain rajoitetun ajan. Neljän sekunnin kuluttua hän keksii kuusi syytä, miksi hän tarvitsee uudet. Sinä päätät. Visa avaa tulevaisuuden. Seuraa aiheellinen varoitus. Puoli kiloa kasviksia päivässä voi lyhentää vyötäsi, parantaa elämänlaatuasi ja johtaa positiiviseen riippuvuuteen. Puoli kiloa päivässä. Ateria valmistuu yllättävän helposti. Broilerin paistisuikaleet sekä Uncle Ben's ateriakastikkeet nyt pysyvästi edulliseen hintaan. K-City Market. Uusi Pepsodent Experience on hammastahna, jossa yhdistyvät tehokas tummentumien poisto ja raikas maku, jotta sinulla olisi viehätysvoimaa. Experience. Are you ready? Experience. Uutuus Pepsodentilta. Hyvää iltaa sinne kotiruutujen ääreen. Tehkää palvelus itsellenne ja ympäristöllenne. Testatkaa aivotasapainonne. Tehkää se osoitteessa www.iltalehti.fi. Tuloksista riippuen ylläpitäkää harmoniaa tai korjatkaa poikkeamat. Nopeasti, nyt me ollaan kahdestaan. Voi Liisa. Voi Tommi. Voi Liisa. Systeri, miksi sä oot kuivumassa eteisessä? No kun muualla ei ole tilaa. Ah, tuu Tommi. Anteeksi. Äiti, nyt riitti. Häivytään. Ah, ihan kuin asuisi pyykkituvassa. Eiks ne oo kuullut, että on Comfort Fast Dry? Uusi Comfort Fast Dry nopeuttaa pyykin kuivumista. I'm loving it. Questions cause fear, but I'll face it. Answers so close, I can almost taste it. McDonald's. Ba-da-ba-ba-ba. I'm loving it. Tehokas apu särkyyn. Burana.